mutta ette enää olisi supersankareita. Teidän ei tarvitsisi puolustaa Parvisia. Olisitte vapaa-tilanteessa vaan onnellisina. Rakastatko sä tosiaan Marinettea? Se on monimutkaista. Mut sulla ei ole enää tunteita mua kohtaan. Ei se niinkään ole, milady. Mun tunteeni on muuttuneet. Rakastan sua yhä, mut vain ystävänä, jos se vain sopii. Ystävät. Ystävät. Ei sinne päin. He ovat tuon rakennuksen takana. Päivän varjo sopii tosi hyvin jäätelöön. Mä tiedän mitä tehdä. Sun täytyy luottaa muhun. Aina. Jäätäjä, sä voitit. Mä annan Miraculeukseni. Kas vain, ihme juttu. Sormi on jumissa. Ehkä kaikki se jäätelö paisutti mua.